mun 4-vuotias lapseni kysyi multa yksi päivä, että minkä kokoinen hänestä tulee aikuisena. Mua tietysti alkuun vähän ihmetytti, että miksi se mietityttää häntä, mutta vastasin hänelle sitten niin kuin asia on, että ei hän sitä voi tietää ja siihen vaikuttaa hirveän paljon erilaiset asiat, joihin me ei itse lähtökohtaisesti voida juurikaan vaikuttaa. Me ollaan kaikki tosi yksilöllisiä ja se, että miten me liikutaan ja miten me syödään tai mitä muuta me tehdään, vaikuttaa kaikki siihen, mutta on hyvä huomata se, että vaikka me kaikki liikuttaisiin samalla tavalla, syötäisiin samat ruuat ja nukuttaisiin yhtä paljon, niin me silti oltaisiin eri kokoisia luonnostaan ja näytettäisiin erilaiselta. Eli niitä ei voi sillä tavalla toisiinsa millään muotoa verrata. Ja tähän liittyy aika oleellisesti sellainen käsite kuin biologinen paino. En tiedä, onko se teille tuttu, mutta kohta se on. Biologinen paino on siis sellainen paino, johon meidän kehomme hakeutuu, kun siihen syömiseen ja liikkumiseen ei liity minkäänlaista pakottamista, vaan että se syödään sen verran, kun keho tuntuu tarvitsevan ruokaa ja liikutaan sen verran, kun keho tuntuu tarvitsevan liikettä. Ja sitten se paino hakeutuu sellaiseen lukemaan, jossa se keho voi fyysisesti ja psyykkisesti parhaiten. Ja se on sellainen, se semmoinen biologisen painon käsite vähän ehkä haastaa ajatusta siitä, että itselle sopivaa painoa voisi mistään painoindeksitaulukoista tai muualta käydä tsekkaamassa, vaan tämä on sellainen paino, mitä ei voi ennalta ennustaa ja tietää, että mikä se on se juuri minun keholleni sopiva paino. Ja tähän liittyen varmaan kannattaa sanoa muutama sananen myös intuitiivisesta liikkumisesta ja syömisestä, mihin tuossa äsken vähän viitattiin, eli siitä, että lapset aina liikkuu intuitiivisesti ja syövät intuitiivisesti. Mikä tarkoittaa sitä, että he syövät sen verran, kun itsestä sillä hetkellä tuntuu hyvältä ja mitä se keho sillä hetkellä tarvitsee. Ja se liike myös tulee aika luonnostaan, jolloin siihen ei liity mitään semmoisia mittaamisia tai tavoitteellisuuksia tai mitään sellaisia asioita, mitkä sitten jossain vaiheessa astuu meidän aikuisten maailmasta käsin niille lapsille. Niin eikä siihen liity minkäänlaista niin kuin arvottamista, eikä pitäisi liittyä minkäänlaista arvottamista. Mä ainakin toivoisin, että lapset saisi syödä ruokaa niin, että sitä ei määriteltäisi hyväksi tai pahaksi, tai eli epäterveelliseksi tai terveelliseksi tai lihottavaksi, tai puhuttaisiin kaloreista tai mistään tällaisista asioista, mitkä siihen syömiseen sitten leimaa tai siihen ruokaan leimaa sellaisia arvottavia asioita. Ja se on aika pian, kun meidän maailmaan astuu semmoset käyrät ja mittarit ja kilot ja kalorit sun muut sellaiset asiat, millä me aikuiset ollaan keksitty, että näitä asioita ruvetaan mittailemaan, mutta on hyvä jotenkin aktiivisesti ehkä muistaa se, että lapsi ei ole lähtökohtaisesti kiinnostunut näistä asioista, vaan ne tulee meiltä päin, mutta lapsi on kyllä hyvin herkkä huomaamaan niitä asioita, mitä me ruvetaan näihin asioihin liittämään. On se sitten vaikka sitä, että me ruvetaan kellottamaan vaikka sitä, että kuka juoksee nopeiten tai ihan mitä tahansa sellaista, mitä me nyt sitten aletaan viimeistään siellä koulumaailmassa tekemään. Niinpä, ja mulle tuli sellainen esimerkki mieleen, miten oma lapseni kysyi, kun mä olin lähdössä kerran lenkille, että miksi sä meet lenkille. Niin mä olisin voinut, mä tiedän, että moni aikuinen varmaan vastaisi jotenkin silleen, että koska se tekee terveydelle hyvää tai pitää jotain perusteluita hengästymisestä ja lihaksista ja muuta, mutta mä sitten päädyin vastaamaan hänelle niin, että että mä oon ollut koko päivän aika lailla paikallani ja mun jalkoihin on pakkautunut sellaista liike-energiaa, jonka mä haluan päästä purkamaan. Eli mä tavallaan sanoitin sen niin, että mun keho tarvitsee liikettä ja mä tunnen ja tunnistan, että mun keho tarvitsee liikettä ja siksi mä meen. Ja sitten mä vertasin, että ihan samalla tavalla kuin säkin, kun mä päästän sut tonne pihalle, niin säkin lähdet juokseen, koska sunkin jaloissa on ehkä sitä liike-energiaa. Ja sit hän oli silleen, että aivan totta, että näinhän se menikin. Ja nämä ei ole pelkästään sellaisia asioita, mitä ehkä kannattaa huomioida silloin, kun on niiden lasten kanssa tekemisissä, vaan toki myös kannustetaan niin kuin pohtimaan niitä omia asenteita liittyen näihin juttuihin. Ja just vaikka sitä, että miksi itse liikkuu, miten itse syö, millaisia tunteita ja ajatuksia siihen liittää. Ja toivottavasti ne voisi jatkossa ainakin olla pikkasen positiivisempia ne omat ajatukset, mitä näihin asioihin liittää. Joo, ja palaan nyt siihen, kun sä puhuit tuosta intuitiivisesta syömisestä ja intuitiivisesta liikkumisesta. Et
on totta, että me synnytään intuitiivisina syöjinä ja intuitiivisina liikkujina tähän maailmaan, mutta se ei ole asia, mikä niinku automaattisesti häviää meistä. Et sitä voi myös siellä niinku omassa elämässään tukea, että minkä takia syö jotain tai minkä takia liikkuu jollain tavalla, että onko se siksi, että jossain on sanottu, että näin olisi hyvä tehdä, vai onko se sitä, mitä oma keho ihan oikeasti siinä kohtaa tuntuu tarvitsevan. Ja on myös hyvä jotenkin huomata se, että vaikka meistä valitettavasti tosi usein käy niin, että lapsuuden jälkeen sitä intuitiivisuutta alkaa olemaan vähemmän ja vähemmän, kun siihen liikkumiseen ja syömiseen alkaa liittyä erilaisia uskomuksia ja sääntöjä ja sen sellaisia, niin sitä on myös mahdollisuus saada takaisin itselleen. Se ehkä vaatii sellaista hyväksymistä. Palaan alkuperäiseen aiheeseen, eli siihen yksilöllisyyteen, eli tavallaan, että toisen keho tarvitsee erilaista ja eri määrän ruokaa, ja se on ihan yhtä hyvä kuin se toinen, joka tarvitsee enemmän tai vähemmän. Et se, että ylipäänsä liitetään arvotuksia siihen, että onko hyvä tai huono asia syödä paljon tai vähän, tai onko hyvä tai huono asia liikkua paljon tai vähän. Et meillä on erilaisia tarpeita näiden asioiden suhteen, ja meitä ei voi eikä meitä tarvitse laittaa millään tapaa niin kuin samalle viivalle näiden asioiden kanssa. Ja jotenkin haluaa kannustaa siihen, että se keho on viisas ja se kyllä kertoo meille, mitä se tarvitsee milloinkin, mutta meidän tehtävä on jotenkin kuunnella sitä ja nimenomaan uskoa sitä omaa kehoa silloin, kun se yrittää meille viestittää, että se on vaikka väsynyt tai se tarvitsee lisää jotakin, ja uskoa sitä viestiä, toimii sen mukaisesti. Ja kun näitä opettelee itse, niin sitten tätä ajattelumallia on helpompi välittää myös lapsille.